kukaan ei näe tätä. Aika lähellä tässä kyllä itsekin on sitä samaa. Mennäänkö me eteenpäin, että jäädä tukkeeksi? On vähän tarpeeksi hyvää. Palataan vasta. Mahtavaa. Kumarrukset vielä. Kiitoksia 02, 36 ja Jyväskylän poikakuoro. Hei ennen kuin lähette mihinkään, niin mulla olisi semmonen toive. Voitaisko me vetää toi Tuikit Tähtönen, jos me vedettäisiin koko porukka, ketä tänne on kokoontunut joulun avaukseen, että jos me saatais sillä toi tähti syttymään, onnistusko Agnes tällainen? No niin, kokeillaanpas. Ja saa laulaa mukana. Kiitoksia miljoonasti. Kiitos kaikille laulajille. Tuikkiinhan se siellä nyt. Kiitoksia 02, 36 ja Jyväskylän poikakuoro. Jos haluatte näitä mennä kuulemaan, niin perinteinen näiden kuorojen joulukonsertti kuullaan Kuokkalan kirkossa 15 vai 16 päivä joulukuuta. Menkää silloin kuuntelemaan näitä kuoroja. Aivan mahtavaa. Hei, muutama juttu tosta Tuikkivasta tähdestä, joka me saatiin nyt tuossa sytytettyä yhteislaululla. Sehän on siis nimeltään Pohjan tähti. Sen on muotoillut ja suunnitellut Jukka Korpi-Hete ja se on ensimmäistä kertaa tullut tähän Kompassille vuonna 2009 ja se on nyt jo jossain vaiheessa niin vuonna 2014 pistetty parempaan kuntoon, eli 2014 se on saneerattu niin sanotusti. Se painaa about 200 kiloa eli vähän enemmän kuin juontajatonttu, onneksi kuitenkin. Ja se on kiinnitetty tosiaan aika tukevasti useilla lajereilla, että tämmönen vähän tuulinenkin joulusää, niin se ei saa sitä sieltä tippumaan alas. Siellä on valonauhaa yli 400 metriä ja yli 4000 tuommoista tuikkivaa lediä ja ledivallopistettä. Eikä se paljon vie sähköä, se kuluttaa vähän enemmän sähköä. Suunnilleen saman verran kuin semmoinen isokokoinen plasmateokkari, jos jollakulla on kotona. Ja sehän tuikkii tässä nyt sitten jouluun saakka ja pitkälti ensi vuoden puolellekin vielä, eli 7. päivä helmikuuta, kun on valonpäivä, niin sen jälkeen se sitten pistetään taas talteen odottamaan seuraavaa joulun avausta. Hei, onks kukaan vielä nähnyt sitä Korvatunturin Helpo? Mikä se nimi?